Se olisi tällä erää viimeinen kisavideo, yksi kisapäivä, finaaliottelu Suomella edessä. Aika upea Venäjä-voittomäkkäri. Minkälaista leijona miehistöä sä tänään olet tässä finaalin jälkeen? No, kyllä meidän pitää puolustaa hyvin samalla lailla kuin nyt aikaisemmat pelit. Niillä me ollaan voitettu pelejä ja sitten tehokkaalla viimeistelyllä, ylivoimalla, nopeita ratkaisuja. Ja omista kun lähdetään, niin siis kiekko pitää liikkua ja saada laatusyötöt ja sitä kautta nopeita hyökkäyksiä vastustajan sinne selustaa ja suoraviivaisia päätöksiä. On mutta kuitenkin oma peli. Jere Venäjää vastaan todella uhrautuvaa puolustamista koko Suomen joukkueet Mikael Granlundista lähtien. Kerro vähän, miltä Suomen puolustuspeli Venäjää vastaan näytti. Se on varmaan se avain myöskin tämän päivän voittoon. No joo, siis sehän on ollut läpi turnauksen erittäin vahvaa ja se on tavallaan vähän näkymätöntäkin, sitä ei tavallaan sillä lailla huomaa, mutta kun se on, koko viisikko tekee sitä samaa juttua ja jätkät on niin sitoutunut siihen, että 4 viikon harjoitusleiri ennen kisoja alkuu takana, nyt siihen 2,5 viikkoa lisää, niin se on 6-7 viikkoa jätkät on ollut yhdessä ja treenannut näitä juttuja, pelannut harjoituspelejä, sen jälkeen pitkä turnaus ja kaikki huipentuu niin kuin tähän iltaan ja huikea tilanne. Sä oot ollut tuossa tilanteessa, sä oot ollut finaaleita pelaamassa leijonapaidassa. Valitettavasti oot häviämässä ollut. Mut minkälainen se latinki on siihen finaaliotteluun? Se varmaan on erilainen kuin joku muu peli. No joo, kyllä se on niinku oma juttusa. Mut se tavallaan tulee tosta välieristä. Välierit on jo sama tilanne, että se vaan siirtyy aina eteenpäin se juttu ja näin. Mulla on tosissaan 3 MM-finaaleja, mut joka kerta on poistettu. Tappi on iskäs pois ja toivotaan sydämen pohjassa, ettei näynkään jätkille huon niin kuin tänään. Niin, se miten sulla esimerkiksi vaikuttanut uneen ja tällaiseen? Oot sä nukkunut huonommin, kun on joku tuonne noin iso peli? Ei se ole vaikuttanut. Et samat rutiinit sitä on ja sanotaan, että sä vaan elät semmoisessa mielettömässä flowssa, mikä alkaa. Se on niin kuin ihan mahtavaa avata silmät aamulla. Sä tiedät, mikä on edessä ja kaikki muu on niin kuin epäolennaista ja sä keskityt siihen juttuun ja se on niin makea setti, että ikävä. Joo, on se upeeta kattoakin. Leijonat siis nyt taistelee MM-kullasta ja varmasti torjuhlat on suurin piirtein jo valmiina, jos ja kun se voitto tulee. Mitä sä aiot pelin kattoa tänään? Onko sulla joku erityisvalmistautuminen? Täytyy katsoa, että mihin yritetään saada hyvä porukka kasaan ja katsotaan, missä olisi paras meininki ja sitä kautta, että onko himmassa vai lähdetäänkö kylille katsoa johonkin vai kerätäänkö oma porukka johonkin ja lähdetään tai mitä, mutta kyllä sitä huikea setti tulee, että kyllä tuo niin herkku MM-finaali päästä pelaamaan, niin on se niin kuin iso juttu ja ennen kaikkea Suomen kansalle kanssa huikea. Ja niin kuin Jere sanoi tuossa, että jätkät on niin flow-tilassa ja se on niin kuin, varsinkin pelaajille, niin kuin se on niin ainutlaatuista, joku ei välttämättä enää koskaan pääse siihen tilanteeseen, se on niin aivan loistava päivä tiedossa.